Pöysti! Satamakadulla aiotaan ryöstää pankki ja paikalla on karhuryhmän tarkka-ampujat. Iso meno, et missään nimessä mene sinne. Miksi sitten soitit? Et menisi sinne. Miksi sä kerrot mulle kaiken tämän, jos sä et kerran halua, että mä menen sinne? Ai perhana. Miksiköhän mä tän sulle sitten kerroin? Olenko lääkkeet muistanut ottaa? Olen. Just otin. Oho. Nämähän on kalojen ruoka. Jumalauta! Kalojen ruokaa söit! Mitähän mä kaloille sitten annoin? Lääkkeet annoin kaloille. Mielialalääkkeet kaloille minä syötin. Rauno, ota ne lääkkeet. En syö kalojen lääkkeitä. Pöysti, et mene sinne pankkiin. Muut hoitaa. No, mulla on hyvä päivä. Ehkä mä hoidan sen tässä loppukevennykseksi. Ei kevennystä. Ei, Pöysti. Lääkkeet. Tyhjä. Kaiken kalalle annoin. Koko lääkityksen sai kala. Ratkaisu. Syö kala.